believe in the promised victory over the monkey lovers. We took a rope to destruction, betrayed and fell upon them. We ripped the skin off and crowned a new son of the world. Kyseessä on siis kolmieräiseksi kaavailtu ottelu, joka käydään 71 kilon painoluokassa. Ja sinisessä kulmassa meillä on Porin kamppailu-urheilukeskusta edustava mies, joka on otellut kerran ammattilaisenaan silloin voitokkaasti. Toivotaan tervetulleeksi Porin panssarivaunu Samuel Nordlund! Ja punaisen kulman ottelija edustaa Primus Fight-tiimiä. Hänen ottelusaldonsa on yksi voitto ja yksi tappio. Hän on Patrik Kapanen!
tämä ottelu ei valitettavasti näe seuraavaa erää, mutta annetaan valtaisat aplodit molemmille ottelijoille. Siinä oli ensimmäinen erä, joka näytti raskaan sarjan meiningiltä hyvinkin vahvasti, vaikka painoluokka oli 71. Voittaja teknisellä tyrmäyksellä loukkaantumisen takia. Porin kamppailu-urheilukeskuksen Samuel Nordlund. Anteeksi, Primus Fight-tiimiä edustava Patrick Kapanen. Se oli vauhdikas ottelu. Valitettavasti nähtiin vain yksi erä. Eli nyt minulla on oikea mies täällä, Patrick Kapanen. Ja tämä jäi nyt yksi eräiseksi. Mimmonen maku jäi ottelusta? Paskahan tosta jäi. Molemmat treenattu helvetin lujaa ja sitten käy tommonen vahinko ja kaikki menee häpäin perässä. Tiedätkö, missä kohtaa ottelua tämä jalka meni? En mä tiedä. Eikä kiinnostakaan. Tää ei oikein voitto. Tää on tämmönen paskaa. No sen ymmärtää, ettei se välttämättä tunnu ihan samalta kuin ansaittu voitto, kun tulee loukkaantumisen takia. Mutta joka tapauksessa sinä olet tänään voittaja. Ja mitä on? Nähdäänkö ehkä sinun ja hänen uusinta ottelun lähiaikoina? Mulle käy. Kyllä mut kohta hän kumminkin täällä kehässä taas on, niin mulla on ihan sama kuka tulee. No mitä sanoo yleisö? Aloitteko te nähdä heidän rematchin tässä lähiaikoina? No niin. Ei mitään, kiitoksia. Primus Fight-tiimin Patrick Kapanen.